sisäni oli päättänyt Satakunnassa, että hän muuttaa pohjalaiseksi ja perheensä saman tien. Niin hän kävi ensiksi Seinäjällä katsomassa Seinäjokea. Että kuinka se, ja sitten Seinäjoessa hän ei hyväksynyt Seinäjokea, niin hän osti junaan uudestaan. Ja sitten hän tuli tänne Kauhava. Ja Kauhava oli hänen mielestään paras paikka. Silloin kun hän oli tehnyt sen päätöksen, niin se taata, siis mun isäni, haki meidän perheensä. Minä olin silloin runsas 2-vuotias kaksosvelini kanssa ja Laila oli semmoinen 1,5-vuotias. Niin me tultiin sitten perheen kanssa tähän Kauhavan asiakkaan. Tänä sama asema ihan, tämä on nyt ihan samanlainen kuin silloin, mutta tämä on nyt tehty tässä tällainen maalaus, että tämä on säilytetty, tämä vanha asema. Tähän me tultiin tälle asemalle ja tästä me sitten aloitettiin tämä Pohjanmaan ele. Tuommoisia torimyyjiä tällä asemalla. Silloin myyti kauhavalaisia tuotteita ja makkaroita tässä asemalla. Sitten hevosia oli. Hevoset oli taksina ja hevosolla meidät sitten vietiin sitten sinne Palomäelle, mikä oli meille vuokrattu se asunto siitä Palomäen yläkerrasta siksi aikaa, kun meidän oma talo vartisi. Täältä oli vasta terijöiltä, niitä kauniita terijöiläisiä huvia. Niitä silloin myytiin ja ne ihmiset osti hyvinkin hanakasti, ne oli hyvin kauniita ja ne osti niitä sillä tavalla, että ne sitten rakennettiin entisen malliseksi eri paikalle Suomen maata. Semmoisen isäkin osti. Ja silloin sitten se tuli junalle. Junalla se tuli siis tänne Kauhavalle se talo ja sitten isä oli jo valmiiksi käynyt ostamassa tontti. Ja sitten kun se valmistui se talo, niin sitten me muutettiin siihen. Meidän ensimmäinen koti täällä pohjalla. Se oli hyvin kaunis talo. Siinä oli yläkerrassa semmoinen iso lasi. Ja siinä talossa syntyi 5. Ei kyllä, siinä taisi syntyä 7 lasta.